Tämä paikka, missä olen pienellä pyöräretkellä, on nimeltään Nullarborgin tasanko. Tämä sijaitsee läntisessä Australiassa, Perthistä, sellainen noin 1000 kilometriä kohti itää. Ja kyseessä on autiomaa, vaikka täällä näyttää olevan kovasti näitä puita ja pensaita. Palaamme niihin hetken kuluttua myöhemmin. Syy siihen, miksi olen täällä pyöräilemässä, on se, että mielestäni kaikkein paras tapa tutustua maisemaan on tuntea se jaloissaan. Pyöräily on mainio tapa paitsi liikkua paikasta toiseen, niin myös olla suorassa yhteydessä tämän ympäristön kanssa. Täällä tuntee niin tämän vastatuulen kuin myös tuoksut ja kaiken muun ympärillään. Ja tosiaan tie menee pikkuisen ylös ja alas. Kuten hyvin tiedetään, täällä Australiassa aurinko saattaa olla varsin kuuma. Eikä vain saata, vaan se on. Ja siksi olen lähtenyt matkaan hyvin aikaisin aamulla. Kello on tällä hetkellä vähän ylitse 6. Olisi pitänyt lähteä jo hieman aikaisemminkin, mutta jotenkin nukutti. Aurinko on tällä hetkellä 20 astetta korkealla. Ilma on oikeastaan miellyttävän viileä tällä hetkellä. Ja ellei nyt tätä pientä vastatuulta oteta huomioon, niin tilanne on oikein mukava. Ilma on hyvä. Tuntuu hyvältä. Pysähdyin tähän siksi, koska tässä näkee sen, miksi tätä paikkaa kutsutaan Nullarboriksi. Null tarkoittaa latinaksi ei mitään ja arbor tarkoittaa puuta, eli ei mitään puita ja eipä niitä juuri ole. Kun mennään tämän Nullarborgin autiomaan itäpuolelle tai oikeastaan sinne sydänmaille keskelle, siellä koko maisema on täynnä tätä pelkkää puskaa. Sinne en nyt ole lähdössä menemään, mutta nämä pensaat ovat tyypillinen australialainen aavikkomaisema. Sellaista stereotyyppistä kuvaa kuin esimerkiksi Saharasta hiekkadyyneineen ei pahemmin täältä löydy. Mantereen keskiosissa on sen tyylistäkin maastoa, mutta pääosin Australia on puskaa, täynnä puskaa. Sen takia kun aussit lähtevät tänne autiomaahan, niin he sanovatkin, että he menevät puskaan. In the bush. Ja nämä pensaat täällä, nämä ovat aika kiinnostavia, koska ne ovat sopeutuneet elämään todella hyvin kuumassa. Täällä ei kovinkaan paljoa ole kosteutta. Täällä sataa aina silloin tällöin. Vuotuinen sademäärä on noin 250 millimetriä, joten sitä ei tule kovinkaan paljoa. Mutta täällä ilman kosteus on kuitenkin pikkusen korkeampi kuin monissa autiomaissa keskimäärin. Ja sen takia nämä kaikki kasvit tässä saavat pääosan tarvitsemastaan vedestä ilmasta. Joko suoraan ilman kosteudesta tai yleensä aamukasteesta, jota täällä kuitenkin on. Ja kun katsotaan tarkemmin esimerkiksi tätä kasvia, tätä
niin tämän niin sanotut lehdet ovat oikeastaan tällaisia pieniä töpököitä. Ne eivät ole mitään kunnon lehtiä. Ne lähinnä varastoivat vettä ja ovat sellaisia, että ne eivät haihduta juurikaan sitä ulos. Eli tämäkin on sopeutunut elämään kuumassa autiomaan ympäristössä. Hän alkaa olla lämmintä, mutta ei se mitään. Tämä paikka muuten, missä nyt juuri ollaan, on lentokoneiden varalaskeutumispaikka. Siinä on mittaa koneelle saapua ja lähtee. Nullarborin alue on vanhaa merenpohjaa. 116 miljoonaa vuotta sitten maailmanlaajuisesti merenpinnan taso oli korkeimmillaan ja silloin niin sanottu Eromangan meri peitti suuren osan koko Australiastakin. Suurin osa Nullarborin alueen muodostavasta maailman suurimmasta yksittäisestä kalkkikivilaatasta syntyi tuolloin ja jo sitä ennenkin. Vesi nousi jälleen korkeammalle 96 miljoonaa vuotta sitten ja valtasi myös Nullarborin tienoot, kunnes valtamerten pinta jälleen laski ja alue kuivui. Tasangolla on edelleen selviä joenuomia ja kerrostumia, jotka ovat peräisin noilta ajoilta. Alueella on myös pinnanalaisia tunneleita ja luolia ja niissä on vettä yhä edelleen. Näiden vesialueiden sijaintien tietäminen olikin tärkeää alkuperäiskansoille. Nuo maantiejunat ovat oikeastaan ainoa asia, mikä täällä pikkuisen, en nyt sano, pelästyttää, mutta pitää varuillaan. Ne ovat isoja ja niistä tuleva tuuli on varsin kiinnostava, etenkin siis näin pyöräilijän näkökulmasta. Sehän on tässä. Tässäpä hyvin. Niin. Joopa. Tämä paikka on, tämä on todella kiinnostava paikka. Nimittäin noin 50 kilometriä tuohon suuntaan. Sinne putosi vuonna 1979, tarkkaan ottaen 12. päivä heinäkuuta, hieman puolen yön jälkeen 00:35, amerikkalaisen Skylab-avaruusaseman jätökset. Nimittäin tuo avaruusasema, 75 tonnia painanut suuri avaruusasema, putosi hallitsemattomasti tuolloin maahan, sen ilmakehään, ja juuri näillä seutuvilla, näillä taivailla tässä se putosi alas ikään kuin joku olisi heittänyt avaruudesta maahan jättimäisen tähtisädetikun, ja nuo tähtösät palasivat, paloivat ilmassa ja putosivat näille seutuville varmaankin jotakuinkin tästä tuonne päin olevalla noin 65 kilometriä leveällä alueella. Kokonaisuudessaan maahanpaluualue oli 3000 kilometriä pitkä ja tosiaan tuon noin 65 kilometriä leveydeltään oleva soiro, joka ulottui aina merestä Australian eteläpuolelta näille seutuville. Suurimmat kappaleet Skylabista todennäköisesti putosivat mereen, mutta näiltä maastoista, näistä pensaista löydettiin hyvin paljon Skylabin osia ja niitä lähetettiin Amerikkaan takaisin. Ja toisaalta myös niitä on yhä edelleen erinäköisissä museoissa täällä nähtävissä aika paljon. Ja suurin, eräs suurimmista kappaleista, joka täältä löytyi, oli suurikokoinen happitankki. Hiilikuidusta tehty happitankki, joka ei tuhoutunut kunnolla maahan palatessaan ilmakehän tulisessa syleilyssä, vaan se putosi tuonne, noin 50 kilometriä tuohon suuntaan. En varmaankaan uskalla lähteä sinne nytten ajamaan. Tämä on yksityistä aluetta, niin parasta jättää menemättä sinne. Mutta kävin katsomassa tuota happitankkia eilen Esperance-kylän museossa.
Vain paria vuotta ennen Skylabin putoamista perustetussa museossa on pieni osasto, missä on runsaasti niin Skylabin jäänteitä kuin myös tarinoita tapahtumista. Kun palaset putosivat alas, oli siis yö ja näin ollen tapaus näkyi selvästi taivaalla ja myös kuului. Kun kappaleiden nopeus hidastui ja laski äänen nopeutta hitaammaksi, kuului voimakkaita yliäänipamauksia. Kertomusten mukaan paitsi ihmiset pelästyivät ja nukkumassa olleet heräsivät, niin myös esimerkiksi hevoset villiintyivät näistä taivaallisista äänistä. Yliäänipamausten sarja kesti paikasta riippuen jopa minuutteja, kun erikokoiset ja eri nopeuksilla pudonneet kappaleet hidastuivat eri tahtia. Putoaminen näkyi myös ilmasta. Reittilennolla olleen koneen lentäjät näkivät aitiopaikalta, kuinka yksi suuri valopiste muuttui moniksi pieniksi. Eli kun Skylab hajosi osiin, arviolta noin 110 kilometrin korkeudessa. Ennen Skylabin putoamista, kun uutinen oli tietystikin pääuutinen ympäri maailman ja ennen kaikkea Yhdysvalloissa, San Franciscolainen sanomalehti Examiner lupasi $10,000 palkkion sille, joka toisi Skylabin palasen lehden toimitukseen 2 vuorokauden kuluttua siitä, kun se putosi alas. Toimitus oli varsin varma siitä, että kukaan ei onnistuisi tekemään sitä, koska Skylab putoaisi todennäköisesti mereen tai muuhun hyvin hankalaan paikkaan. Esperancessa asunut 17-vuotias Stan Thornton oli kuullut tästä palkkiosta, ja kun Skylabin paloja putosi sattumalta juuri heidän talonsa päälle, hän nappasi niitä mukaansa ja lensikin ensimmäisellä koneella Kaliforniaan. Lehti maksoi mukisematta palkkion ja teki tästä ison jutun. Näillä taivailla siis tapahtui. Ja on kiinnostava nähdä, mitä tehdään kansainväliselle avaruusasemalle sen jälkeen, kun se on käyttöikänsä päättänyt. Todennäköisesti silloin kuitenkin ollaan sen verran viisaampia, samoin kuin Mir-avaruusaseman tapauksessa, että se pudotetaan Tyynen valtameren eteläosiin hallitusti. Ja sitten vähän aurinkorasvaa ja taas menoksi. Skylab ei ole ainoa taivaalta pudonnut kappale Nullarborissa, sillä noin puolet Australiassa löytyneistä meteoriiteista ovat löytyneet täältä tasangolta. Kaikkiaan meteoriitteja on täältä löytynyt yli 1000 ja niistä suurin on vuonna 1966 löydetty Mundrabillan 12-tonninen rautameteoriitti. No joo, aion menismiehenkin harjaa. Varmaan nelivetotie, mutta kyllähän se menee näin yksivedollakin. Että pystyisi katsomaan paremmin tätä paikallista geologiaa, täytyy vähän poiketa tuolta päätieltä. Tämä on tällainen sivutie. Ja tässä näkee oikein hyvin, kuinka ei kovinkaan syvällä tässä pinnan alla on tämä kalkkikivikerros. Kalkkikiveä, siis maailman suurin yksittäinen iso lautta tässä alapuolella. 700 kilometriä kertaa 300 kilometriä tai jotain tällaista. Ja kalkkikivihän on vanhaa merenpohjaa. Se on kalsiumkarbonaattia pääosin, joka on liuennut veteen ja sitten pitkän ajan kuluessa vedessä painunut pohjaan ja litistynyt sinne. Kauniin näköisiä. Australiahan on kuuluisa siitä, että täällä on punaista hiekkaa, vähän niin kuin Marsissa olisi. Ja sama on syy myös punaisuuden takana. Nimittäin Marsissa syynä on rauta ja rautaa on myös täällä maassa. Tässä hieman enempi, tuolla vähän enempi. Tuolla on hyvinkin punaista maata. Ja missä maa on hyvin punaista, niin siinä syypäänä on raudan yhdistö nimeltä hematiitti. Ja jos muistamme 10 vuoden taakse, kun 2 kulkijaa putosi Marsin pinnalle ja aloitti siellä pitkän tutkimusmatkansa, niin eräs ensimmäisistä kiinnostavista mineraaleista, mitä ne löysivät, oli hematiitti. Eli juuri tämä samainen aine, joka saa aikaan punaisuuden täällä
Australiassa saa aikaan sen myös Marsissa. Nimittäin emme tiedä mitään prosessia ainakaan täällä maanpinnalla, missä hematiittia olisi muodostunut raudasta ilman, että olisi ollut hyvin paljon vettä siinä ympärillä. Ja vettä, sitähän siis tosiaan täälläkin on ollut aikanaan hyvin paljon, vaikka nyt sitä on oikeastaan vain tyhjässä pullossa. Mutta jatketaan ennen kuin ilta tulee. Takaisin päätielle. Kas. Mutta siinä on se panna. En tiedä huomasitteko, mutta tässä on menty suoraan aika pitkän aikaa. Itse asiassa 145,6 kilometriä. Tämä on eräs maailman pisimpiä täysin suoria teitä ja aikanaan sitä kuviteltiin, että se on maailman pisin, mutta kuulemma Amerikassa on joku, joka on pikkusen pidempi, joten nyt siinä lukee pelkästään Australian pisin tie. Aikanaan kun näitä teitä alettiin rakentamaan tänne Australian takamaille, niin se tapahtui hyvin yksinkertaisella tavalla. Oli jeppi ja oli puskutraktori. Jeppi ajoi niin kauaksi puskien keskellä, kuin vain näköyhteys maasturista ja puskutraktoriin säilyi. Ja sieltä sitten maastoauton kuljettaja näytti peilillä auringosta heijastain kohti puskutraktoria, että tähän suuntaan. Ja puskutraktori lähti sitten puskemaan läpi pusikon siihen suuntaan. Ja lopputuloksena oli jonkinnäköinen tie tai polku, joka oli pikkuisen parempi ja helppokulkuisempi kuin tämä pusikkoinen maa. Myöhemmin tietysti sitten tietä levennettiin ja pistettiin päällystä ja näin edespäin. Ja nyt sitten pystytään ajamaan tällä tavalla kätevästi vaikkapa Perthistä Sydneyn saakka tai jopa kauemmaksikin. Tämä tie tässä, tämä palanen on nimeltään Eyre Highway eli Eyren maantie ja se kulkee, sen numero on M1 eli se on ykköstie. Eli se kulkee Perthistä Adelaideen ja se rakennettiin 56-57. Ja miksikö? No paitsi, että on kätevämpi liikkua, mutta ennen kaikkea sen takia, että britit tulivat tänne silloin tekemään omia ydinkokeitaan. Niitä tehtiin Nullarborgin autiomaan toisessa päässä muutamia kappaleita. Kaiken kaikkiaan 7 ydinpommia britit räjäyttivät täällä vähän eri puolilla. On jännää, miten tasaisesta ja kuivasta autiomaan palasesta riittää kerrottavaa, jopa siinä määrin, että 3 kameran akkua eivät riittäneet tätä pitemmälle. Mutta kenties tässä olikin asiaa ihan riittävästi yhteen videoon, vaikka paljon jäi vielä kertomattakin. Kenties tässä on hyvä syy mennä joskus uudelleen tuonne toiselle puolelle pikkuplaneettaamme, ajamaan kenties hieman pidemmällekin vielä autiomaata eteenpäin.